Tänään esittelen teille meidän upean Nanocell-television, SM9900. Kerron myös, että miksi se on juuri sopiva televisio sinulle. Tässä televisiossa käytämme meidän Nanocell-tekniikkaa. Se luo erittäin laajan katselukulman ja erittäin laajan värimaailman 8K-resoluutiolla. Kuulit oikein, 8K on vihdoin täällä. Jos valitset meidän Nanocell-television, niin voit olla varma, että televisio näkyy myös laajemmasta katselukulmasta, meidän IPS-paneelin ansiosta. IPS-paneeli tuo myös huomattavasti laajemman värimaailman. Jotta saisit kaiken irti esimerkiksi Netflixin katsomisesta, niin tarvitset televisiosi Dolby Vision-tuen. Tuki löytyy tästä televisiosta ja sen lisäksi myös suuri osa muista markkinoilla käytetyistä HDR-formaateista. Mikäli käytät televisiota pelaamiseen, niin tämä on erinomainen vaihtoehto. Kun katsotaan tulevaisuuteen ja saadaan uusia pelikonsoleita ja mediasoittimia markkinoille, niin pelejä pystyy pelaamaan jopa 8K-resoluutiolla, mikä tarkoittaa sitä, että tarvitset televisioosi HDMI 2.1-portit, jotta saat pelikonsolistasi kaiken irti. Tämä tulee myös toimimaan standardina jatkossa eri laitteille, ja nämä löytyvät tästä televisiosta totta kai. Jotta saisit parhaimman kuvalaadun, kun pelaat, katsot elokuvaa tai vaihtoehtoisesti urheilua, sinun täytyy muokata television kuva-asetuksia. Meidän toisen sukupolven A9-prosessorin myötä tätä ei enää tarvitse tehdä, sillä meidän AI Picture ja AI Sound-ominaisuudet pitävät jatkossa huolen siitä, että televisiossa on aina paras kuva ja ääni. Kuulostaa ehkä monimutkaiselta, mutta kaikessa yksinkertaisuudessaan televisio analysoi kaiken mitä katsot ja parantaa kuvaa sen mukaan. Magic Remote -kaukosäädin, jonka avulla meidän WebOS-käyttöjärjestelmän sekä sovellusvalikoiman käyttö käy sujuvasti. Sovellusvalikoimasta löytyy esimerkiksi Netflix, HBO sekä Rakuten.